Musa Salman keskikenttäpelaaja Teemu Pelttari. Musan derby takana, 4-1 voitto taskussa. Mitkä ensifiilikset? No, voitosta huolimatta ei ollut mikään kauhean erikoinen peli. Sanotaan, että vähän semmonen rutiinivoitto. Saatiin onneksi 3 nopeat maalia siihen, eli se ehkä ratkaisi tämä ottelu. Sen jälkeen oli vähän enemmän tai vähemmän kävelemistä. Asemanne sarjan kärkitaistossa paranivat entisestään. Mitkä ovat nyt eväät sarjan nousuun? No, se on se vanha kliseinen sanonta, että mennään peli kerrallaan, et ei kai tässä kannata sen pidemmälle vielä ajatella. Et seuraavaksi on Tove, muistaakseni ensi perjantaina. Et mennään siihen seuraavaksi ja katsotaan, missä sitten ollaan. Ihan hyvältä näyttää, mutta peli kerrallaan mennään. Teit itse 2 maalia tänään, toinen melkoinen pommi takanurkkaan. Menikö tuurilla vai yrititkö? Joku taisi huutaa siitä, että kokeile maaliin päin ja kokeilin maaliin päin ja tällä kertaa kävi hyvät säkä, meni maaliin. Ensi viikolla tosiaan Tove-peli tiedossa, johon on saapumassa julkkiksia ympäri Suomen, muun muassa Aleksi Valavuori ja Jetro Roosted. Meinaatko siellä täräyttää julkisten silmän alla muutaman maalin, jopa hätrikin? Totta kai toivotaan, että tulee paljon porukkaa kattoon, niin se olisi ihan hienoa. Hienoa, tekee ihan hyvää tällä satakuntalaisella jalkapallolla, että saadaan väkeä, mutta toi vähän kuitenkin pelkää vielä tässä kohtaa, että jääkö pelkäksi puheeksi, vaan heinäkuussa helppo naureskella ja sanoa, että tullaan katsoa, kun pelataan syyskuun 1. päivä satakuntalaista 3. divaria, tuleeko sitä porukkaa katsoa. Toivotaan, että tulee. Hyvä, kiitos Teemu. Kiitos.